esitäs vaikka yhtä pistettä, kun tuos aamulla nukahtaa pommiin. Ei oo työttömällä siihen mitään estettä, kun ei tarvihe se herätä hommiin. Talven pilkillä ryynänen istunna on, kaksi nälkästä toisiaan narraa. Jos vaan töitä sais jostakin tuo onneton, niin ku ahven hän syöttihin tarraa. Ja viereisellä reijällä ongittaa kylän kohattalaista ja kieroo. Onko ihme, jos se enemmän kaloja saa? Siiman molemmissa päissä on lieroo. Katon kohatta on kiva päivättyäkseen. Talin konjakki pullosta nauttaa. Ryynäs Topi onkin kaloja eläkseen. Muuten takapuoli ruohoa haukkaa. Ennen Topi oli firmassa työläinen. Hyvät ihmiset, itseenne menkää. Sähkölaite on nyt korvannut Ryynäsen. Vuosi sitten sai firmasta kenkää. Talven pilkillä Ryynänen istunna on, kaksi nälkästä toisiaan narraa. Jos vaan töitä sais jostakin tuo onneton, niin ku ahven hän syöttihin tarraa. Meidän tehtävä, ystävät, yhteinen on saada Ryynäsen toivolle töitä. Oma takka, jos meillä nyt lämmin on, ei sua rahassa kuorsata öitä. Sillä eräänä päivänä itsekin saat sä työtönä ongella olla. Sähkölaite voi korvata sinutkin, tilin nahassa on pelkkä nolla. Ja viereisellä reijällä on